Tervehdys taas lapsukaiset. Mulla on teille tänään taas kaksi nopeaa tarinaa setäsinisistä. Mutta ennen kuin me mennään itse asiaan, niin mä haluaisin sanoa, että käykää please katsomassa mun video, millä dinosauruksella on 500 hammasta. Joo, siltä videolta niinku siitä meni mainokset, koska se dinosauruksen nimi sisältää tosi pahan sanan. YouTube tietysti piilottaa semmoset mainoksettomat videot sen algoritmissa, koska miksi vitussa ne mainostais videoita, mistä ne ei tienaa rahaa. No mut kuitenkin, se on tosi opettavainen video siitä kyseisestä dinosauruksesta. Nyt siinä on mainokset, koska tietenkin se puhuu vaan siitä dinosauruksesta, se ei ole mitenkään niinku rasistinen juttu, vaikka sen dinosauruksen nimessä onkin tosi paha sana, et kannattaa käydä katsomassa se. Ja tosiaan se dinosauruksen nimi alkaa N:llä ja loppuu Gersaurus. Jos mä kuulostan siltä, että mä oon kipeä, se johtuu siitä, että mä oon. Mä sain Oscarilta jonkun taudin UV-bileissä, tyyli joku kuppa tai AIDS, mut en mä tiedä. Kuumetta on ollut ja nenä vuotaa niin kuin muijas. No niin, mutta kuitenkin, mennään suoraan asiaan. Eli tästä ei oo kauhean montaa viikkoa, kun tää ensimmäinen tarina tapahtui. Mä olin juuri herännyt, noussut tuosta sängystä, missä on vitun siistit jaffalakanat. Sitten mä olin tietysti mennyt suihkuun, mä olin keittänyt kahvit, mä olin saanut ne niinku kahvit just tiputettua. Sitten mä istun sen kahvikupin kanssa tähän mun koneelle niinku joka ikinen päivä. Tai no, siis yleensähän mä illalla herään, mutta kuitenkin meitsin päivä alkaa silloin kun mä herään. Että mulla on niinku omat vuorokaudet. Meitsin vuorokausi alkaa joskus 16.30. Mutta kuitenkin, yhtäkkiä ovelta kuuluu pimpotus ja mä oon silleen, että mitä helvettiä, että en mä oo kutsunut ketään tänne, että en oo kyllä menossa avaamaan, että siellä on jotain Jehovia vaan, että aika ahgenosti. Mutta sitten tuleekin pari pimpotusta lisää, ja sitten joku avaa postiluukun ja sieltä kuuluu, että poliisista päivää. Mä olin siinä silleen, että no niin, kukahan vittu on kuollut, että kun mä olin just edellisenä päivänä puhunut mun mutsille ja faijalle, ja ne vaikutti kovasti olevan elossa, että kuka vittu on kuollut, miksi täällä on poliisit? No meikä poika menee sit kahvikuppi kädessä sinne ovelle, ja sit sieltä ne poliisit on silleen, että joo, kenen kanssa sä oot riidellyt täällä tänään? Ja sit mä olin silleen, että ihan vitun hämmentävää, koska mä olen ollut koko päivän yksin himassa. Niin kuin, että mä olen juuri herännyt, ja mä en ole sen kyseisen vuorokauden aikana päässyt sanomaan yhtäkään sanaa ääneen. Mä en ollut niin kuin avannut mun suuta ollenkaan. No, sit mä rupesin tietysti selittämään niille poliisille, että mitä vittua, että mä oon ollut yksin himassa, mä heräsin just, mä en oo niinku pitänyt mitään ääntä, täällä ei ollut ketään, kenen kanssa mä oisin voinut niinku riidellä. Ja sit ne kauheesti oli silleen, että joo, et oisko se voinut olla joku YouTube-video, mistä ne äänet kuuluu. Ja sit mä olin silleen, että joo, et mun ainoa niinku kajari tässä kämpässä on tää mun näytön sisäinen kajari. Ja mä olen ihan vitun sata varma, että sitä ei edes saa niin kovalle, että sen kuulis naapuriin. Se on aika epäironisesti säälittävä kajari. No, sitten ne poliisit oli silleen, että no, ootko sä kuullut jostain riitelyä, että meille tuli ilmoitus, että aivan varmasti tästä kämpästä kuuluu riittelyä, että se asianomainen oli aivan varma, että se kuuluu minun kämpästä. No, mä siinä sit selitin niille poliiseille, että vaikka täällä olisikin joku riidellyt, niin mä olin nukkumassa, mä todennäköisesti en olisi herännyt siihen, todennäköisesti en olisi tietoinen asiasta, että mä en voi auttaa heitä yhtään enempää. No, sit ne poliisit siinä ovella vaan kitisi jotain. Mä olin silleen, että tulkaa vittu katsomaan. Mä olen täällä yksin. Täällä ei ole ketään, kenen kanssa riidellä. Sit ne fobat, ne kävi katsomassa mun vessaan. Ne kävi kurkkaamassa mun sänkyyn. Ja sit ne oli silleen, joo no, ei me häiritä tästä enempää ja painu vaan vittu. Munhan ei tietysti olisi tarvinnut päästää niitä mun kämpille, mutta täällä ei ole mitään. Ja mulla on seinille ripustettuna nipsupehmoleluja ja mulla on Nintendo Switchi pöydällä. Ne välittömästi huomaa, että mä en ole vaaraksi yhteiskunnalle. Tää oli tosi hämmentävä keissi, tosi kiva aamuherätys, mutta mulla on vielä teille toinen tarina, mikä on vähän paskempi, kyllä vähän lyhyempi, tiedättekö te. No, tää tapahtui joskus alkuvuodesta. Meitsi oli just tulos Bemaril himaan, peruuttelin siihen niin meitsin parkkipaikalle, ja sit sieltä yhtäkkiä ilmestyy Wild Kopat. Ne siinä sit tuli tietysti puhalluttaa meitsiin ja puhumaan jotain paskaa. Ja meitsi siinä sit puhuu niiden kanssa paskaa. Ja mä kyselin, että miksi ihmeessä ne niinku spesifisti valvoo mun pihaa? Miksi ne on siellä mun pihassa? Ja mä siis, ne on useampaan otteeseen sen jälkeenkin ollut venaamassa täällä mun niinku pihassa.
Täällä on vaan niinku poliisit venaamassa. Ja ne kertoi mulle, että on tullut valitusta, että spesifisti tästä mun rapusta on myyty huumeita mopoautoihin. Mikä on sinänsä tosi mielenkiintoista, koska mä olen nähnyt mopoauton tässä taloyhtiössä vain 3 kertaa. Ja se mopoauto on joka kerta ollut eri rapun edessä. Mut, no, en mä vittu tiedä. Aika paha sanoa, mut olisi kyllä kiva tietää, kuka niitä huumeita tässä kämpässä myy. Et tietääks toi plugi tosi lähellä. No mut, anyways, nää tarinat oli tässä. Nää ei nyt ollut kauhean ihmeellisiä, mut sit samaan aikaan ne oli tosi ihmeellisiä ja ne pisti mut miettimään. Pisti mut miettimään, että mitä vittua täällä tapahtuu. Onks mulla joku vihanen naapuri? Eiks ne poliisit tykännyt niistä trollataan poliiseja videoista? Vai noko lestat mua? Sitä ei voi ikinä tietää. Mutta kuitenkin, tilaa mun kanava, jos tilatututtaa, ja tykkää mun videosta, jos tykätytyttää, et mä mielestäni ansaitsisin sen 100K välittömästi, koska mä kävin parturissa. Mun mielestä se on tarpeeksi hyvä syy 100 000 ihmiselle tilata mun kanava. Balls in my mouth.